Hei, Hei, hei. minä olen Denzel Washington. No niin, minä olen Himasen Matti, terve. Terve, olet varmaan Porista tai mistä tuo murre? No tämä on sieltä niin kuin Porin ja sitten Karjalan sieltä välimaastosta, ihan missä se savolaisia Savon karjalaisia. Niin on niitä porilaisia karjalaisia. Niin on näitä näin. Mitä sinulla on, joku kukko vai mikä no sinulla niin, on? tämä on sanovat, että se on isoisän isä, joka oli adjutanttina Ruotsin hovissa, niin tämän Kustaa kolmannen peruja. Kuulemma siinä lukee tämmöinen kuin Suvata. Siinä lukee, sanovat, että myytävänä. Että se on peräisin Sumatralta, että se on kovinkin kallis, sillä kuulemma kutsuttiin könsikkäitä hovissa ennen vanhaan. Näitä tällaisia, jotka ihollakin silvisee. Siis könsikäs. Ei kun könsikäs, niin se on se, miehimyitä. Se on se sieni siellä Porissa. Mistä se oli itse Karjalasta? Niin, vai mikä se oli? Se oli niin kuin, jos puhutaan niin kuin hovissa. Mutta tiedätkö mitä? Niin. Tämä kukko, niin tässä lukee Suvata. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Mä ymmärsin, että isoisäni se kertoo. Minä en yhtään voi tietää, mitä se voi tarkoittaa. Että minä semmoisia voisin tietää. Se olisi Sumatralta jostain. Minä kaikkia tiedä kyllä, mutta minä täällä nimittäin pohjassa on tällainen, eikä pahastu jos näytän, täällä pohjassa on tällainen raksi. Se tarkoittaa sekunda. Niin tiedätte, tässä on tällainen jännä juttu, että sen voi se voi niin tälleen kun se laittaa ihan siruiksi, niin sen voi sitten siitä laittaa pois ja nämäkin niin näin. Ja nyt mä toivoisin, että sä poistuisit täältä saarelta.